Viimeksi viime helmikuussa kotihallissaan hävinnyt JYP aloittaa HPK:ta vastaan terävästi. Läpiajoon karannut Antti Virtanen jää kuitenkin kakkoseksi, kun 14 kertaa erässä todennut kerhovahti Lassila heittää hasekit. Toisessa päässä jypähti Joni Myllykosken ilta ei ala yhtä valoisissa merkeissä. Syy tulee tässä. Vajaa 3 minuuttia ennen taukoa Niko Nieminen heittää kiekon maalille ja vain 4 kertaa erässä torjuntatöihin joutunut Myllykoski imaisee kudin taakseen. Niin alkyynnessä ollut kerho pääsee johtoasemasta toiseen erään. Toisessa erässä JYPin tämän kauden positiivisin yllättäjä Jani Tuppurainen petaa loistopaikan Harri Pesoselle, mutta kerhovahti Lassila jatkaa mahtavia otteitaan. Niin Pesosen kauden avausosuma jää edelleen haaveeksi. Erän puolivälissä JYP, tai itse asiassa HPK, onnistuu vihdoin ohittamaan tulikuuman Lassilan aikamoisella onnenkantamoisella. Ossi Louhivaara todistaa, että aina kannattaa kokeilla, kun kiekko pomppaa kerhopakki Aleksi Holmbergin kautta verkkoon. Päätöserässä JYPin sankariksi nousee Sami Vatanen, joka kävelee ylivoimalla B-pisteen kaarelle ja piiskaa kiekon ohi Lassilan. Maalin sylkiä Erik Perinille, samalla kauden ensimmäinen syöttöpiste. HPK hakee lopussa tasoitusta ilman maalivahtia, mutta kerhon kiri päättyy 21 sekuntia ennen päätössummeria, kun Antti Pihlström lyö J.P. Hytösen esityöstä 3-1 loppuluvut. Niin Hippoksen huikea kotitaika pitää ja JYP ottaa jo kauden 8. perättäisen kotivoittonsa.